Kattokaa kuin hieno paita. Ja sitten asia. Serbiasta asti tuli häkki tonne takakelkalle. Tosiaan näitä saa tilattua DS Works. Löytyy Facebookista ja herra vastaa hyvin nopeasti viesteihin ja kommunikaatio oli hyvinkin helppoa. Ja laatu näyttäisi olevan vähintään riittävä hintaan nähden. Ja sit mikä oli hyvinkin kiva, niin sieltä tuli rasiapora, poranterä ja sitten joku spesiaaliterä vielä kaupan päälle, millä saa sitten tehtyä oikeat paikat näille läpipulteille. Et tosiaan aikaisemminhan takakelkka on tullut niin kiinni, että se on alakautta pultattu. Ja nyt tulee sitten läpipulteilla. Täällä on tämmöiset hienot keksinnöt, että se pultataan tähän keksintöön kiinni ja sitten tää menee läpitte, niin takakelkka saadaan nostettua ja muttereilla pyöritettyä kiinni, niin se on hyvinkin näppärä. Nyt olisi tarkoitus, että avataan hitsaussaumat, mitkä silloin syksyllä tehtiin, että saatiin toi peräjointi pysymään kasas. Kiitos. Joni vaan meso. Niin. Avataan ne. Sitten tehdään reijät tolle häkille ja lyödään takakelkka kiinni ja pultataan kaikki yhteen. Ja sitten sen jälkeen lähdetään hitsaamaan niin paljon kuin vaan saadaan, että kelkka on paikallansa. Niin jos nyt toivottavasti saataisiin tää kestämään hiukan paremmin mitä ilman takakelkan tukea. Ja tosta mä vedän sitten putket vielä ihan turvakaariin, että tässähän tulee mukana, että jos siellä on höntsäpoikia, niin tällaiset poltattavat, mitkä tulee tänne iskaritorniin kiinni, mutta meillä siellä vahvistelaput jo on, niin mä luulen, että meidän tarvitsee hiukan vingulla modata näitä niin, että saadaan näitä hiukan korilinja keskemmälle, niin saadaan nääkin nätit palikat tonne. Mut ei mitään, ottakaa herra seurantaa ja silloin tällä hetkellä ilmaiset toimitukset ympäri maailman mukaan lukien Suomi, niin kannattaa käydä, jos on tarvetta tommoselle, niin säästää ainakin rutosti aikaa. Ja mikä on parasta, että minkä takia toi tilattiin, niin meillähän nyt on kaikki mitat persillänsä tuolla, takakelkka ei mene millään paikoilleen, niin tää on tehtaan toleransseissa. Et se oli suurin syy ja ton mukaan nyt sitten vedellään tää korioikoseksi ja päästään hommas eteenpäin. Että ei muuta kuin ruvetaan Santerin kanssa rälläköimään ja poraamaan ja vähän hitsuttamaankin. Ei mitään. Siitä. Ikävästi löi käsillä. Ihan se on. Puolet välissä. Näytä. Kuuma ainakin tulee. Se on oikein. Anna itse asiassa Jonille ne palaset sitten, mitkä leikkaa. Tuossa maassa.
Näin lämmitetään pizza. Testataan. On lämmin. On hyvä. Siinä mukana tuli rasiapora, että jos haluaa tehdä pelkästään niin, että putki menee tai tämä kehikko menee siitä läpi, niin onnistuu kyllä, mutta me tehdään niin, että me hitsataan tää kehikko tänne runkoon. Ja näyttäisi siltä, että ei aivan mahdottomasti ole saanut nämä kiinnityspisteet kipeätä, että voihan se nyt olla, että muutama milli heittoo, mutta se nyt sallittakoon, että se on kuitenkin, me pystytään säätämään aivan kaikki pyöränkulmat justiin niin kuin halutaan. Kiitos Protopartsin toimittamien tukivarsien. Ja tää oli oikeastaan melko siisti, että jos tää olisi nyt perus höntsäluikuri, niin tipautettaisiin tosta kiinni. Mehän ollaan vahvistettu iskaritornit jo kunnon hardoksilla, niin meidän pitää hiukan modata, että sieltä tulee iskarin ympärille tällainen vaippa jo niin kuin mukana, joka istahtaisi sitten tonne niin kuin isä-äiteihin, että on niin kuin helppo bolton siihen, että perä jäykistyy melko kummasti eikä vetele paljon. Siinä niin kuin tärkeimmät, mitä voidaan tästä kertoa, että loput saatte se levittää itse. Niin, nyt ruvetaan lämmiä sitten tätä häkkiä tänne kiinni. Siistitään nuo kaikki aluspaikat, kun tosiaan piti porata läpi reijät. Up into the ass of Santeri. niin, ne käydään läpi, siistitään noi kaikki, poistetaan tuolta pohjamaalit ja hitsataan kehikko kiinni. Ja sit ruvetaan miettimään, tuohon päälle tulee sammutusjärjestelmän pullo ja päästään hommassa oikeinkin lujaa eteenpäin. Ja sieltä tosiaan rungostahan, sieltä löytyy niinku ihan tasaiset paikat mihinkä se menee. Joo, ettei se oo muuta kuin vain tää pintapelti hemmettiin ja sen saa hyvinkin helposti. Ainakin tosta takapäästä saa tällä rasiaporalla, että tämähän on muuten tällaisessa pystykulmassa tossa, niin rasiaporalla melko haastava saada, että jos vain hitsi löytyy hallilta, niin helpompi tehdä tuollainen neliöreikä. Ja no meillä on Joni, niin se tekee meille uudet peitepalat tohon ja sikkailee siihen pikku vahvikkeet ja sit siistin näköinen, kun vedetään kabiini uusiin väreihin. Ja sit voisin vielä sen verran jatkaa, mä en muista, että onks mä sanonut, mutta tosiaan kaikki ylimääräiset orkkiskiinnikkeet niin kuin täällä on nyt jäänyt ja sitten on näitä alkuperäisiä reikiä, niin kaikki hitsataan nyt umpeen ja saadaan oikeesti kilpa-auto ehkä tästä autosta nyt tehtyä sitten. Ei millään pahalla, mutta No, tää oli Pro 2 auto ja nyt tästä tehdään ihan rehti SM-kilpuri, niin se hiukan vaatii pikkusen enemmän. Ei ihan piisaa enää se laskelma, minkä Tuukka silloin edellistalvena, kun se teki, vai viime talvena. Koska se tehtiin? Toissa talven. Jos väki haluaa tietää, että mitä tämän auton rakentaminen nyt sitten tulee hintaan, niin pistäkää kommenttia. Ja jos on kiinnostuneita, niin voidaan sitten kun tämä auto on valmis ja penkitetty, niin tehdä pikku yhteenveto, että mitä tää hupi taas tuli maksamaan. Että voi sitten miettiä siellä saunassa Sandelsin kanssa, että kannattaako tähän lähteä. Totta kai kannattaa.
Tää ei tee mitään tälle autolle. Nousee vaan perä. Joo, siitä. Ei se ollut kuin varmaan joku 5 milliä tuvassa. Lyö noitten sikkausten kohdalta kun vähän ylös. Nousee koko ajan. Nyt tuo saa hitsittua. Tuo kun tommonen irti joka paikasta tää perä. Joo, hitsataan siihen. Tää varmaan vähän pyöristää sitä loppuun. Eli homma aloitettiin sillä, että laitettiin toi metallihäkkyrä tuohon paikoillensa ja sitten nostettiin kelekka paikoilleen ja pultattiin se niin pitkälle kuin sai. Täältä kuskin takanurkasta se jäisi suurin piirtein jonkun sentin verran niin kuin ilmaa. Niin vedettiin se kuormaliinoilla nippuun tuo koko komeus ja sitten pultattiin loppuun asti tuo kelekka kiinni ja ammuttiin pulttipyssyllä ja nyt veettiin vähän sellainen rohkea ratkaisu, että lähdettiin hitsaamaan sitten tuota perää umpeen. Ja toivotaan nyt, että kun toi on jäähtynyt tosta, avataan kelkan kiinnitykset ja toivotaan, että se lähestulkoon tipahtaa sieltä lattialle. Että se on siinä sitten enää semmonen pieni kysymysmerkki, että jos se on sitten liikaa kanissa, että mitä me sitten tehdään, että työnnetäänkö tää koppa Kuusankoskelle vai? Niin, tuo on niinku aiheuttaa oikeesti suurta päävaivaa tää peräosa, että siellä on aivan kaikki revennyt. Täällä on tosiaan oli täältä revennyt, sitten on tuolta sisäpuolelta revennyt puoleen väliin asti. Tosta oli revennyt kaikki, tuolta kaikki, tosta kaikki, tuolta kaikki ja täältä on revennyt niinku ihan tänne ympäri asti. Toi oli revennyt tosta. Tää oli niinku, tai tää on revennyt tää koko perä niinku lähestulkoon käyttökelvottomaksi. Et jos tää olisi tiedetty, niin luultavasti olisi hylätty tää koppa ja jollekin onnelliselle pökätty sitten pikkuprojektiksi. Että on tässä niin järkyttävä homma, kun kuitenkin ajetaan noin kovalla tasolla, niin auton huollettavuus pitää olla niin kuin maksimaalinen. Et jos toi kelkka ei tuolta helpolla lähde irti, niin me ollaan vähän niin kuin pattitilanteessa. Toki harvoin on tilanne, koska kelkka pitää ottaa pois, mutta jos esimerkiksi rengas tippuu ja sieltä menee kaikki tukivarret solmuun ja kelkasta sattuu menee kaikki hajalle, kiinnityskohdat, niin sitten se kelkan vaihto ei olekaan mikään näpsi ja kops homma. Ja pahimmassa tapauksessa, että jos tästä lähdetään muttereita irrottaa, niin se ei tule pois sieltä ollenkaan muuta kuin väkivallalla ja sitten kun sen saa sieltä pois, niin sitten saa enää takaisin. Ja vaikka saisi takaisin, niin sitten ainakin pultit on mennyt pois hyvästä. Et meillähän nyt on niin, että meillä on tavallaan pinnapultit tolle kelkalle, että normaalistihan on takapäässä vai etupäässä. Takapäässä taisi olla ihan läpipultti ja etupäässä on sitten, näyttää jostain, missä tuo. Etupäässä on nyt tämmöset pultattuna tuonne runkoon kiinni ja tähän tulee sitten kelkka. Tossa on niinku puslan paikka ja tosta se tulee mutterilla kiinni. Niin nythän sieltä on läpi asti porattu ja tää koko
komeus on poltattu kelekkaan kiinni ja nyt toi on vasta toki hepissä tuo rautahäkkyrä, poikkituki, miksikä tuota nyt kutsuu, niin otetaan vielä se pois, putsataan kunnolla, hitsataan tikillä se tonne paikoillensa ja mehän ollaan vahvistettu nämä tolpat jo kunnon rehdillä hardoksilla ja meillä oli kunnon kaariputki tuolla poikkitukena, niin sieltä tuli nämä komeudet, mitkä näkyy jo aikaisemminkin, niin hyödynnetään nämä korvat tästä ja vetään se tuosta ihan pulteella kiinni ja hitsataan sitten tähän iskaritolppaan. Ja vaikka siinä on pultteja, niin ei sitä silti purettua pois saa, että se on siinä sitten ikuisesti. Niin. Jumalauta! Sehän onnistu. Sehän onnistuu. Yes. Noniin, eksperimentaalinen koe. Saako se sen Kimmo yksin takaisin? Mitäs sä sieltä niin mä olen täällä? Joo. Heti jos otetaan liian syvälle toinen, niin se menee koko. Aika. On vai Timmi sovite? Kyllä se siihen menee. Jumalauta. Ettei tarvitse mitään väkivaltaa käyttää. Ei. Hirveet tylsää olla tällaisena vain niin. Sulla on pitkä aika oikein sonta vetänyt. Pois sieltä. Tässä on vähän vaikea löytää hyvä asento. Kohta se huomaa, että siellä on väärä pistooli kädessä. Taas se sieltä putken alakautta se. Okei, kun kamat Ai.